What's up? Kyllä te tiedätte, mitä seuraavaksi tulee sanottu. Leveli katsoja. Mitä kuuluu teille kaikille? Uusi jakso, uusi päivä. Kiitos kaikille uusille ja nykyisille ja vanhoille seuraajille. Olette paikan päällä täällä. Hienoa nähdä teidät täällä näin. Ja meillä on tänään täällä erikoisvieras, kuten aina paikalla. Tervetuloa. Kiitos. Kiva saada tänne. Joo, haluatko vielä tuosta meidän Patreonista sanoa tähän alkuun? Mä voin laittaa joo, tosiaan ennen kuin mennään itse asiaan, näytetään nopeasti vaan, että meillä on Patreoni. Me mainittiin minuutin ajan tuossa edellisessä jaksossa siitä, mutta tässä nyt vielä, me laitetaan vielä linkki descriptioniin, mutta meillä löytyy nyt Leveli Patreon, eli patreon.com/leveli, ja tuossa on teille eri vaihtoehtoja, mitä te voitte, jos te haluatte tukea tätä kanavaa, koska moni on valittanut siitäkin, että ne haluaa tukea niin kuin välttämättä YouTubea samalla, kun ne lahjoittaa ja muuta, ja ne haluaa ehkä saadakin jotain vastineeksi, niin nyt teillä on mahdollisuus saada vastineeksi asioita ja tukea tätä meidän juttua, tukea sananvapautta, tukee tätä meininkiä omasta halusta, jos haluaa. Ja myös jos haluaa markkinoida jotain täällä, niin sekin onnistuu. Täällä on eri tasoja, eri budjeteilla. Varmasti jokaiselle löytyy jotakin tuolta. Haluatko Junnu vielä esitellä? Joo, siis muuta? Löytyy perus ihmisille. Ihmisille ehkä nämä levelisalaisuudet 1 ja 2. Ykkösessä on Slimmillin kanava, se postaa sinne kaikkea. Ehkä enemmän tällaista. Kyllä tiedätte, joo. Ja sitten level 2 on, siellä on sellainen vippi, mihin tulee sitten yritetään saada ja saadaan sinne kaikkia mielenkiintoisia ihmisiä. Ja sitten toi mestari on sitten shoutoutti aina alkuun, lähetyksen alkuun, sun nimi tai ihan mikä sä haluut, joku slogani, mikä sanotaan. Niin, lähetyksen alkuun, kelatkaa. Ja sitten vielä nämä shoutoutit, pitemmät shoutoutit, niin ne sitten on vähän enemmän, että jos haluat vaikka, että Matin maalaamo, parhaat maalit ja tällaista, joku animaatio ruudulla. Aha, sieltä tuli YouTuben kautta sitten. Joo, kiitos Kristian. Nyt ennen kuin vieras nukahtaa, niin let's get it. Mennään takaisin. No niin, tervetuloa! Joo, mä oon pitkään halunnut jonkun tällaisen tietäjän. Mä olin ite nuorempan tosi niin kuin aina ajan tasalla. Nyt mä päivitin jotain koneet, mä oon ihan kujalla. Niin kuin. Et yhtäkkiä AMD on tullut boom ja jyrännyt Intelin. Ja niin kuin. Siis tuo on mielenkiintoista kuulla, koska se mitä mä tunnen sun, niin sä oot niin kuin mulle joku ylitietokonevelho. Niin jos sä sanot tollasta, niin... Niin, mutta se on aina, että sit niin kuin, jos sä haluat pysyä tosi paljon ajan tasalla tietokoneiden kanssa, pitää aina katsoa benchmarkkeja, eikö se ole näin? Että tietää, mikä on nopein. Ja... Kyllä, sieltä ehkä saapii semmoisen niin kuin luotettavimman tiedon kyllä, mutta aikamoiset paineet biisit mulle tuohon alkuun heti. Joo, niin mä mietin siinä. Kaikkiin kysymyksiin suoraan, mitä sä saatat vastata, niin uskot sä, että nyt on ilmeisesti tulossa Intelliltä noita uusia prosessoreita, että ne päihittäisi nyt sitten nämä AMD uudet? Kyllä, siis sieltä on tulossa siis uudet kyllä nyt tässä keväällä, mutta se tietenkin jää nähtäväksi vielä, että miten ne pärjää, kun AMDkin on julkaissut uudet mallit, mutta jos otetaan huomioon se, että Intelin nuo aikaisempi sukupolvi niin on ihan suht tasavertainen näiden AMD uusien prosessien kanssa vähän heikompi, niin todennäköisesti siellä tulee olemaan vähän parempi AMDta, mutta sitten taas toisaalta AMDlta tulee myös vielä uudempia malleja tässä näin todennäköisesti keväällä. Vielä? Näin nopeasti? Joo, siis se on niinku julkaissut tavallaan vaikka 6-ytimisestä niinku kalliimman mallin, niin sieltä todennäköisesti tulee halvemmat mallit, 6-ytimiset, vähän alemmilla kellotaajuuksilla ja tälleen. Ja, niin.
Okei. Ennen kuin mennään tähän supernörttikeskusteluun, kato, pitää joo, että Junnu heti aloitti, ei, mutta niin kuin tässä on, kato, tässä on sun seuraajia. Tässä on sun seuraajia, sitten meillä on erikseen leveliseuraajia, ja sitten on moni seuraaja, jotka ei edes tiedä näytön ohjaajista, mikä se edes on. niin me näytään se ihan järjestyksessä. Mä haluan vaan eka, että jos sä voit vähän kertoa itsestäsi, että miten sä päädyt tekemään sun YouTube-kanavan, mitä sä opiskelet tai oot koulutukselta, ja mitä sun mielenkiinto meni näihin peliasioihin ja tietokoneasioihin? Siis aikanaan minä aloitin tekemällä pelivideota, niin kuin varmaan 99% kaikista nuorista, ketkä aloittaa tubettamisen. Ja sitten jossain välissä rupesi tietokoneet itsekin kiinnostamaan, ja sitten opiskelin itse, lueskelin kaikkia foorumeita sun muuta. Ja sitten jossain välissä tuntui, että suomenkielistä tekniikkasisältöä YouTubessa ei juurikaan ole, ja pistin muutamat videot kokeiluun, ja ne menestyi huomattavasti paremmin kuin pelivideot, ja siitä se sitten oikeastaan lähti. Ja minä opiskelen tällä hetkellä ammattikorkeakoulussa tradenomics, eli myyntiä ja markkinointia. Siinä semmoinen lyhyt esittely. Eli miksi sä voit sitten, jos menet duuniin, niin tradenomina? Sori, mä en tiedä näistä mitään, kun mä en ole silleen. Siis myyntiä ja markkinointia, eli voi olla vaikka jossain markkinointiyrityksessä tai kehittämässä vaikka jonkun yrityksen markkinointia. Mitä kautta sä menit sitten tradenomiksi? Menit sä datonomin kautta vai joku muu? Se on ihan omansa, eli se on niin kuin, kehän se on ammattikoulussa se nimi, meidän se siis muistan nyt. Ai tradenomiksi voi opiskella ammattikoulussa myös jo? Tradenomit on ihan ammattikorkeakoulussa. Niin se on meidän, mutta miten sitten eikö vaadi aika ammattikoulu, että sä pääset ammattikorkeakouluun? Vai lukio? Jompikumpi, kumpi tahansa käy minun käsittääkseni ainakin. Okei, mutta siis sä tulit sieltä lukion puolelta vai ammattikoulusta? Joo, lukion puolelta. Sitten mä meinaan jo. Ei, kun itselläkin oli mahdollisuus datanomin jälkeen mennä sinne. Niin kuin okay. Sen takia mä kysyin. Joo, kyllä. Okei, mielenkiintoinen. Eli sä aloit tähän näitä tekniikkavideoita sen takia, kun ei ollut suomenkielisiä siihen aikaan. Mutta hei, mun on pakko tietää, että miten iso se kynnys oli, kun sä teit sun ekan video, että jännittikö sua hirveästi, että mikä se vastaanotto on, ja mietit sä miten kauan ennen kuin sä julkaisit sen, ja mistä se kertoi se eka video? No siis kanavan ihan ensimmäinen video, eli alunperin perustin tekniikkavideo. Tekkivideosta puhutaan nimenomaan, muista ihan. Taisin uuden näytönohjaimen saada silloin. Ja se oli oikeastaan semmoinen, että me halusin vaan kaikille jakaa sitä omaa iloa, miten me oli iloinen siitä, että me sai uuden näytönohjaimen, hyvin kalliin näytönohjaimen sen ikäiselle, mitä olin silloin. Ja sitten sen kautta sit ihmiset tykkäsivät sitä videosta tosi kovasti. Ja sitten seuraavana tulikin jo koneen kasausvideo, joka on tällä hetkellä yksi suosituimmista videoista minun kanavalla. Ja paljon VV. Yli 200 000 sillä taisi 200 000, joo, paina sitä nappia. Ei, se on kova. Se on, siis tollaiset videot, se on oikeasti kova Suomen tasolla. Toi on kyllä, pitää antaa uploadit siitä, ei siinä mitään. Ja mä haluan kysyä, kun nyt mentiin heti alkuun näytönohjaimiin. Haluatko kertoa semmoiselle ihmiselle, joka ei vielä tiedä ihan lyhyesti, vaan mikä on näytönohjain? Ja joo, kerro sekaan, niin sitten mä jatkan siitä. Joo, eli näytönohjaan on siis, kun on sulla vaikka tietokone tai vaikka puhelin tai mikä tahansa laite, missä on näyttö, niin näytönohjaan on se, mikä piirtää sen varsinaisen kuvan siihen ruudulle. Eli niin, se on se laite siinä taustalla. Ja mä katsoin nyt, ja Junnukin on puhunut tästä mulle, että tämä on nyt semmoinen ilmeisesti nyt ollut iso ongelma, että näytönohjaimista on niin kuin nyt paljon pulaa näistä uusista. Että tässä on niin kuin monia syitä, mitä mä oon kuullut, ja säkin oot puhunut videoissa. Haluaisitko kertoa, että miksi näytönohjaimia näitä uusia on nyt vaikea saada? Niiden saatavuus on tosi vaikea saada. No siihen vaikuttaa niin monta, tai siis tosi monta eri asiaa, mutta sekin on pelkästään, että niin kun yksinkertaisesti tuotantokapasiteetti ei tällä hetkellä riitä siihen niin kun kysyntään, mikä niillä on, että kun molemmat valmistajat julkaisee uudet mallit, sitten siellä on AMDltä myös tulee prosessorit ja nekin vaatii osan sitä tuotannosta, konsolit uudet tuli, nekin vaatii osan sitä tuotannosta ja sitten vielä koronan myötä tietokoneiden kysyntä, kaikenlaisten tietokoneiden kysyntä vielä niin kuin normaalia korkeammaksi nousi. Niin tämä on semmoinen niin kuin kaikkien näiden asioiden niin kuin yhteen summa, joka sitten aiheuttaa sen, että nyt ei ole paljon mitään. Jääkö se ole silleen, että AMD tekee prosessoreita ja näytönohjaimia, sitten Intel tekee prosessoreita ja vissiin nykyään kanssa alkaa kohtakin näytönohjaimia? Jotain mä oon kuullut. Heillä taitaa olla ammattipuolella lähinnä nyt. Joo, kyllä.
Eikö se ole puhuttu louhimisesta, että noi Bitcoin-louhijat voisivat myös niinku nostaa tämmöistä kysyntää? Siis tiedätkö, mikä on älyttömiä juttuja, mä tiedän, että sä kuullut tästä, mutta nyt Bitcoin-louhijat on ruvennut tekemään sitä, että kun ei saa niitä näytöohjaimia, niin ne on ostanut peliläppäreitä, lyönyt niitä vaan pystyyn silleen väärinpäin auki ja mainaa vaan niillä. Oikeesti? On sellaisia kuvia, missä on vaan huone täys peliläppäreitä. Hitto, toi sattuu sydämen, kun mun itsellä on peliläppäri, Aseri Predator, se G9. Siellä se jauhaa koret kuumana koko ajan. Ihan hullu. Ja sitten eikö toinen juttu on kanssa, että hoarderit, että nythän yrittää niinku pleikkariin, mennään kohta niin konsoleihinkin, mutta niinku, noit niinku ostetaan ja sitten jälleen myydään kalliimmalle. Eikö tämäkin ole nyt iso ongelma kanssa vielä tuohon päälle? Joo, se on niinku ihan maailmanlaajuisestikin. Ja sitten vielä Suomessakin tätä näki, kun tuli just nämä uudet näytönohjaimet. Nehän meni myytiin niinku tyyliin 5 minuutissa niin nopeasti vaan, kun kaupat pystyi myymään. Ja sitten sinne tuli heti kaikkialle tori.fi:hin sun muihin myyntiin ja sitten kalliimmalla hinnalla, että joku 200-300 tyylin lisää hintaa. Eikö säkin joutunut ostaa? Siis mä tilasin 10 minuuttia siitä, kun verkkokauppa oli julkaissut. Mä tilasin tuon 3090 sen Strixin. Niin kuin mun työkoneeseen, niin silti kesti joku kuukausi puolitoista, että se tuli. Niin, niin, ja vaikka se oli niinku tosi kallis, sellainen, mitä harvempi ostaa, kun se on niinku työkäyttöä tavallaan. 10 minuutin sisällä sä ostit ja kuukausi. Joo, kesti silti. Sitten nythän mä oon kuullut, että kuulemma toi, mitä mä maksoin 1900, niin jotkut pyytää nyt sitten siitä hitaammastakin malliston 1900 €. Joo, se... No, itse nuo valmistajatkin on nostanut siis niitä näytönohjelmien hintoja, kun niissä käytettävä muistin hinta on noussut ja sitten rahtikustannukset on noussut, eli käytännössä niin kuin se alkuhintakin on noussut ja sitten siihen vielä päälle se 200-300 vähintään sitä premiumia riippuen mallista, kun skalperajat ottaa kaikki ne mallit. Paljon skalperajat myy kalliimmalle? Miksi se 2 kertaa kalliimmalle? Mikä se hintasuhde on? Se varmaan riippuu oikeastaan mallista, että jos puhutaan just vaikka sitä 3090, mikä on se paras malli siellä, niin siinä varmasti on niin kuin huomattavasti enemmän sitä ilmaa siinä hinnassa kuin jossain halvemmassa mallissa. Että se, mitä nyt katso niitä kalliimpien mallien hintoja, niin siellä on tosissaan saattaa 500 € olla ylimääräistä siinä hinnassa, kun voi vaan kysyä, kun niitä... Uusi bisnes. No joo, mä mietin just sijoitus. Niitä on paljon, tarvitaan. Huhhuh, toi on ihan älytöntä. Kuinka kauan sä uskot, että tämä jatkuu tämä juttu? Eikö tämä nyt ollut about puoli vuotta vuoden, mitä mä oon ymmärtänyt? Joo, se on tosi hankala oikeastaan sanoa, mutta Nvidia ainakin niin kuin omista näytönohjelmista oli lupaillut, että niin kuin, olikohan se kuukauden puolentoista päästä niin kuin helpottaisi, mutta ei ainakaan vielä näytä siltä. Ja no AMDn puolella sitten on mennyt todennäköisesti vielä pitempään ehdottomasti. Oma veikkaus oikeastaan on se, että koko homma ehkä niin jossain vasta kesän korvilla alkaa sitten niin kuin menemään normaalia kohti. Eli ennen kesää ei kannata ostaa. Niin, joo, ei kyllä. Oliko sinulla jotain näytönohjaajista? Joo, ei jatka, vaan sinulla oli joku seuraava niin, kysymys. Mä haluaisin kysyä, kun mentiin tähän skalpereihin juttuihin. Nyt me ollaan nähty, että nämä skalperit on, näitä Pleikka Vitosista mä oon kattonut paljon videoita, jengi puhuu näistä skalperista. On jotain botteja, jotka niinku on saman tien jotenkin ostaa. Ja sitten on ollut, nyt eBay on bännännyt Pleikka Vitosella sellaisen asian, kun jengi on myynyt tyhjiä laatikoita, pleikkalaatikoita, koska ne botit ei tunnista sitä, että se on niinku oikea tietty pleikkari. Joo, sitten ne on maksanut niinku pleikkarin hinnan niistä tyhjistä pleikkalaatikoista, niin periaatteessa ne on skämmännyt skalperaa, niin eBay on otti sen pois kielsen, että sä voi myydä tyhjiä pleikkalaatikoita siellä. Joo, että niinku, tämä meni ihan oudoksi tämä tilanne. Ja sitten jotkut skalperit, Pleikka Vitosen skalperit, ne on tienannut ihan sairaita summia, jota ihan junnuja, tiedätkö, siis ei siinä junnu, mutta niinku, ihan junnuja, niin ne on tienannut jotain 10 000 € niinku tosta vaan. Siis joo, aina on porukkaa, jotka on valmiita siitä parhaasta mahdollisesta uudesta teknologiasta maksamaan ihan sama, mitä ne hinnat on, joten ne ostaa sitten niitä ihan sama, mikä se hinta on käytännössä. Tuolla kommenteissakin joku sanoi, että olet ollut reilu 5 kuukautta omaa RTX 3070. Huhu, okei. No toi kertoo jo jotain. Voisi tuossa vaiheessa saada rahoja takaisin, jos 5 kuukautta joutuu venaamaan. Mutta sehän saa 5 kuukautta sitten olleen hinnalla, että kyllähän se kannattaa pitää. Niin, ei, mua kiinnostaisi tietää, mistä sä oot tilannut se Toni Hiltunen. Oletko tilannut suoraan vai oletko tilannut täältä Suomesta jostain? No oikein olisi kiva tietää kans. Niin mähän joudun maksaa skalpeeraajille tuosta Xbox One X:stä. Ah niin. Hei, mennään suoraan tähän konsoleihin. Mennään suoraan tähän konsoleihin. Sä puhut mielestäni pelin aiheisiin jutuista, niin mitä mieltä sä nyt tässä oot, kun
keskustellaan paljon tässä Pleikka 5 vs. Xbox Series X:stä, niin tota, ilmeisesti nyt Pleikka 5 näyttäisi olevan se voittaja. Niin haluatko kertoa syy, miksi se on mitä näin? En mä tällaista kuullut, onko oikeastaan? No internetin mukaan ainakin. Siis tällaisen käsityksen mä oon saanut, mutta mä en ole varma siis. No siis tuohan on tietenkin se on aina se perinteinen vastakkainasettelu niin sanotusti, että Pleikkari Vitona ja sitten molemmilla on omat kannattajansa, mutta totta, siis Pleikkari Vitona ilmeisesti on se niin kuin suorituskykyisempi malli näistä kahdesta. Ja sitten Xboxillahan tietenkin se halvempi mallikin myös, mikä tuli samoihin aikoihin. Ja joo, siis Pleikkari Vitona on suorituskykyisempi, mutta minä sanoisin oikeastaan kuitenkin konsoleista ehkä sen, että niin kuin ainakin aikaisemmilla sukupolvilla ehkä tärkeämpää on ollut sitten ne yksinoikeuspelit, että mitä sinne on tullut. Että jos ne itse pelit, mitkä sille konsolille tulee, on huonompia kuin toisella, niin todennäköisesti siinä vaiheessa se, että on toinen on suorituskykyisempi kuin toinen, niin sillä ei ole niinkään väliä, vaan ne itse pelit ja sitten se, että mitä konsoleita kavereilla esimerkiksi on. Eikö se ollut vähän Nintendon salaisuus, että niillä ei aina, että niillä on ollut vähän hitaammat aina nämä koneet, mutta sitten jotenkin ne pelit on niin hyviä. On niin. Hyviä. Kyllä. Toi on muuten totta, joo, mä en ikinä kiinnittänyt huomioon tuohon asiaan. Ja sitten joku sanoi, että sulla on käynyt hyvä tuuri, Junnu, kun kuukaudessa tullut, kun porukka odottaa vieläkin. Joo, että turhaa sä nyt siinä valita. Ei, mutta tota... Tuossa sitten ohjannon kanssa toinen juttu, että sanotaan, että Xbox-ohjaaja menee itsellä paremmin. Mä oon samaa mieltä, että se Xbox-ohjaaja on semmoinen... Ootko sä koettanut sitä uutta ohjainta? En ole, just mä voin hakea. Joo, tuossa tänne, ne katsotaan. Mutta mulla itselle niin kuin Xbox, vaikka mulla on pienet kädet, niin Xbox tuntuu enemmän aikuisen ohjaimelta. Ne analogit on mun mielestä oikeassa paikassa, mutta mulla itsellä on kuitenkin pleikkari. Ja se toi uuden pleikkari-ohjaaja näyttää kyllä futuristiselta siistiltä, mutta mä katson nyt, miltä Xbox Series X-ohjaaja on muuttunut siitä aikaisemmasta. Tossa se on. Katsotaan. Joo, itse on kyllä ihan samalla linjoilla, että Xboxin ohjaaja on ehdottomasti parempi, ja meillä on tota, itse asiassa pari kappaletta Xboxin ohjaimen kaltaisia ohjaimia tuossa, jotka niin kuin tietokoneeseen liitettynä sitten aina toiminut. Mikä näette muuten hintaero? Onko tässä iso hintaero nyt kun on pleikkari, tietenkin skalpersit myy kalliimmalla ja saatavuus on vähän, mutta mites niin kuin sille kauppahinnaltaan? Minun saa itse asiassa tuohon sanoa. Minun tota, siihen perehtynyt. Pleikkari vitonen näköjään on digitaalisena 429 €, ja Tämä on perus. Se ristiohjaaja on uusi. Tämä on kyllä parempi. Ja sitten tota, kevyempi. Mut tota, 509 € on sitten Series X hinta. Eli pleikkari on satasen alvempi, jos ei oteta huomioon sitä, että siinä ei ole sitten levyasemaa ollenkaan. Okei. Ai siinä ei ole levyasemaa? Siis joo, on kaksi eri versiota, eli semmoinen, missä on levyasema ja missä ei ole levyasema. Ja siinä on satasen hintaero. Onko ne yhtä nopeat kuitenkin? Joo, kyllä. Ihan se on niin kuin sillä tavalla, että se halvempi malli, niin siellä pystyt lähinnä ostamaan niitä pelejä heidän omasta kaupastaan ja sitä kautta, mutta sitten toisella tietenkin pystyy näitä peruslevyjä laittelemaan sisään. Ja niin, eli Xboxilla on hitaampia ja nopeampia pleikkaa nyt tehnyt, tuonne on vain yksi. Mutta on sanonut, että pleikka ihan kyllä näyttää siistiä, että valoineen muuttaa, niin kyllä ne valot valoilla, mutta saa myytyä. Mutta tota, sitten toinen juttu, mitä mä nähdin paljon laudalla ja muissa keskustelua, tämä FPS-kysymys ja resoluutiot ja muut. Et huijataanko tässä, kun puhutaan, että se olisi se tietynlainen FPS ja ne olisi jotenkin skaalattu ne pelit? Niin kuin eikö Pleikka nelosellakin skaalata pelejä? Että ne väitetään, että on 4K ja sitten ne on oikeasti joku 900p tai jotain voi olla. Että... Joo, tässä on semmoinen, että niin kun, en muista, onko olemassa ihan varsinaisia 4K-pelejä, mutta ainakin siis Pleikkarilla koska, ja Xboxilla myöskin konsoleilla ylipäänsä, niin on käytössä just tämmöinen skaalaushomma, että kun suorituskyky loppuu kesken, niin pistetään resoluutiota sitten alaspäin silleen jatkuvalla syötöllä vaihdellaan resoluutiota, jotta pystytään pitämään se ruudunpäivitysnopeus tarpeeksi hyvänä, oli se sitten 30 tai 60, ja sitten se välillä näyttää aika puurolta ja huonolta, ja välillä sitten ehkä vähän paremmalta, kun ei ole mitään mitä piirellä siinä ruudulla. Okei, joku sanoi, että onneksi nykyään ei ole niin paljon väliä, että kumman nostaa kuin crossplay kaikissa suosituimmissa peleissä. Mikä se crossplay on, ketkä etii? No ainakin Xboxilla on niin kuin crossplay, eli vaikka konsoleiden välillä tai tietokoneen pelaajien kanssa. Että se varmaan riippuu vähän pelistä, että miten se on toteutettu ja kehittäjien mukaan. Okei, tuossa lukee, Boxilla on kaksi versiota, jossa toisessa ei ole levyasemaa, niin tee Xbox omistaa. Konsolit on beta-gamereille, joku kirjoittaa. No mutta toikin on semmoinen, toi on vähän vaikea lähteä sanoa, mutta niin kuin toi uusin GTA, mitä mä oon kuullut, olisi nyt tulossa tänä vuonna, mä en ole varma. Tänä vuonna? Korjatkaas mä väärästä, oliko se tänä vuonna se traileri vai itse peli, mä en ole varma. Mutta tota, sit kun se tulee, se uusi GTA, niin tota... Niin sehän on konsolilla parasta pelata, siis mun mielestä. Niin, kun ne pitää sitä ihan konsoleja 2 vuotta panttivankina. No niin, no mut
mikä se syy sitten sille on? Et varmaan, että nekin haluaa hioa sen eka, mä uskon aina. Että se on konsolilla. Se. Niin, kun kato, kun konsoliin sä et pysty silleen häkkää, etkä mitään, kun se on suljettu ekosysteemi. Okei. Joo. Se on GTA Vitosen kohdalla oli just sillä vanhoilla konsoleilla ensin ja sitten tuli tietokoneelle seuraavana, niin sehän oli ihan kätevä silleen, että sitten kun tietokone pääsi pelailemaan siinä, niin kaikki beta-ongelmat, kaikki glitchit sun muut oli suurin piirtein korjattu ja grafiikat paremmat ja näin, mutta en tiedä tuleeko kutosen kohdalla ihan samanlaista sitten, no, en tiedä. Entä sitten, niinku, ettei käy niinku cyberpunkille? Hän olisi pelannut sitä peliä vielä. Se on... Itse asiassa on se. Se on hieman mielenkiintoinen peli välillä, kyllä se voi sanoa. Mäkin olen kuullut kyllä kaikkea. Kyllä, siinä on hyviä puolia huomattavasti, mutta sitten siinä on kyllä huomattavasti niitä huonojakin puolia, glitsejä ja kaikkea muuta. Että ei se ehkä ihan valmis peli tällä hetkellä kyllä ole. Että... Mitä mä oon kuullut, että noissa uusissa konsoleissa on niin kuin enemmän FPS outputtia? Voi olla 120 Hz vissiin Xboxin outputtaa. Joo, kyllä. Pystyykö pleikka? Pleikka pystyy kanssa, joo, kyllä. Okay. Mutta siis mikä nyt näette isoin ero sitten niin kuin loppujen lopuksi on muuta kuin niin se... Eikö niissä ole sama prossu melkein tyyliin, mutta... Prossu on melkein sama, näytönohjaankin on suht sama, että siellä on pieniä eroja niin kuin lähinnä siinä, että miten nopea se on ja näin. Ja muistia taitaa olla suurin piirtein saman verran myöskin, en ole ihan 100% sen varmaan muista ulkoa, mutta kuitenkin niin kuin hyvin lähellä ollaan samoja, että sitten lähinnä ehkä ne suurimmat erot löytyykin just sitä vaikka se ohjaimesta ja käyttöjärjestelmästä ja mitä pelejä on saatavilla ja siltä puolelta ehkä sitten. Ja tietenkin ulkonäkö on ihan erilainen, että toinen on tyylikäs tuommoinen laatikko ja toinen on sitten semmoinen vähän oudomman näköinen laite, eli pleikkari on oudomman näköinen. Joku sanoi, että toimiks tämä Xbox-ohjaan oikeasti pattereilla? Otetaan selvä. Joo. Joo, toimii. No mut... no mut edelleen. Ei, mut ei mun siis mitään tohon, mutta on hauska kuulla. Sitten mä toinen juttu, mitä mä miettinyt, kun nyt pleikkareet on vaikea saada sitä uutta, niin auttaako se sitten tätä Xboxia sitten, että et jengi sitten ei jaksa niin, maksaa ylimääräistä? Eikö niillä ole samat piirit käytössä tuolla kuin pleikkarilla, niin eihän se niinku... No niin, no sillä tavalla se ei auta, joo, mutta... Jos niitä on markkinoilla enemmän. Niin, mutta markkinoilla. Minä olen varma, kumpi oikeastaan on loppujen lopuksi markkinoilla enemmän. Et tuntuu olla molemmilla oikeastaan sama saatavuusongelma olevan sitten, kun samoja piirejä just on sisällä, niin niissä on se saatavuusongelma, minkä takia sitten ei saada niitä. Ah, joo. Joku sanoikin tuossa, että ei ole tulossa GTA 6 tänä vuonna, 2002 tai 2003 tulee. Okei, hitto, mä sain sitten vuoden väärää tietoa. Mutta sitten tuossa on, että kummas paremmat spektit, PS5 vai uusi boksi? Ei ole... mun tulee vaan mieleen aina GTAsta. Mun frendi ohjelmoi sitä 5M. Mä tiedätkö, mikä on 5M? Joo, tiedän kyllä. Se tiedän siinä satoja tuhansia kuukaudessa. Siis mikä toi juttu on? Kerron se on se, että sä voit hostaa jotain custom-servereitä, niin sit se on keksinyt siihen kaikkeen, että sä voit tukea meitä, jos sä haluat, että sun serveriin sä voit laittaa niin kuin värikkäitä tekstejä, vaikka että se attractaa, tiedät sä enemmän pelaajia, niin sit se on tajunnut sen, että se voi rahastaa niin kuin niille serverihostajille, kun niillä on yleensä aina massia, koska sellainen serveri vaatii resursseja. Niin sit se on ihan hulluma. Enemmän, paljon. Enemmän voi vitsi sanoa tarkkaan. Kyllä noissa peleissä liikkuu isot rahat kyllä. Mutta oikein on silleen, että ei Rockstar voi mitään. Että kun se on... No, kun tuo Rockstarkin on tuommoinen, mikä tossakin sanotaan, että GTA 5 julkaistu 2013 ja tekee vieläkin miljoonia. Niin. Ja tässä, että niin kuin, nyt on mennyt monta vuotta, vielä 7 vuotta nyt on mennyt, että toi peli on julkaistu ja ei ole tullut vielä uutta. Ja sitä silti pelataan vieläkin miljoonia onlineissa tällä hetkellä. Ne on kovasti päivittänyt sitä jatkuvasti, melkein nyt ihan kuukausittain, mutta tosi usein koko ajan tulee uusia päivityksiä ja kaikkea uutta mahdollista, mitä siellä voi tehdä, niin kyllähän se ihan, siinä on se, niin kuin se tavallaan siinä pelillä itsellä se tosi hyvä pohja, mitä on sitten lähdetty rakentamaan myöhemmin sitten niin kuin isommaksi käytännössä. Ja nythän Rockstar yrittää tehdä samaa tällä Red Dead Redemption 2 online-versiolla ilmeisesti, joka on vähän uudempi peli sitten. Mitä täällä joku mua haukkuu meidän direktoriin? en mä tiedä, mutta mä oon miettinyt tämmöisen salaliiton kanssa, että niillä on kestänyt niin kauan julkaista uusi, koska toi vanhakin tekee vielä hyvin rahaa, niin miksi nyt julkaista vielä uutta, kun siellä on miljoonia online-pelaajia, niin ne menee pois sitten. Pystyt, mun mielestä toi on tavallaan oikea tyyli sille ehkä tavallaan. On niin monta peliä, mitä mäkin olen pelannut mun elämän aikana. Mä olisin toivonut, että tulisi vähän lisäratoja tai jotain uutta kontenttia, mutta ei, kun on jo seuraava putkessa. Niin, no se on kyllä totta, joo.
Siis sitähän on just pari eri tapaa hoitaa, että on joku just tämmöinen GTA-V:n tyyli, että monta vuotta sama peli julkaistaan muutaman vuoden välein jollekin uusille laitteille ja näin. Ja sitten toinen vaihtoehto on sitten se, että Call of Duty julkaistaan joka vuosi uusi peli. Että siinä on niinku hyvin erilaiset tavat hoitaa koko homma, että mistä se raha halutaan, halutaanko se niinku pelien ostamisesta siitä, niinku, että ihmiset ostaa niitä pelejä vai pelien sisäisistä ostoista, niin kuin GTA-tapauksessa sitten. Joo. Ja sulla on myös paljon videoita näistä pelilaitteista, ainakin mä näen, sulla on noista hiirestä sä oot tehnyt videoita muista. Ja mä oon huomannut, mä seuraan Razerin omistajaa, minkä se nyt nimi nyt olikaan. Silloin se on rakentanut uuden konttorin tuonne Jenkkeihin, se näyttää tosi siistiltä. Ja se tekee myös tosi visionääri juttuja, ja se olisi puhunut, että se myynti on kasvanut hurjasti tässä niin kuin korona-aikana. Että jengi on alkanut enemmän pelaa, ja noit tuotteet on ostettu paljon ja muuta. Niin, mitä mieltä sä oot tuossa pelimarkkinoiden näistä brändistä, onko Razer nyt vaan tällainen, mikä mulla on aina mielessä, kun mulla on itsellä paljon Razer-tuotteita, niin onko jotain muita kilpailijoita Razerille, mitä muita hyviä on tullut tällaisia pelimerkkejä? Niitä on hyvin paljon, että itsellä nyt oikeastaan suosiossa on Corsair on yksi semmoinen iso Razerin ohella, ja sitten on tietysti SteelSeries on kanssa tosi iso tämmöinen niin kuin peli. Oheislaitteiden valmistaja, heidän tuotteita on kaikkialla myynnissä, vähän niin kuin Corsairilla ja Razerilla. No HyperX on kanssa varmaan tuttu merkki. Siinä ehkä niin kuin semmoinen neljän suurin ehkä, jos me nyt ihan tästä ulkoa heittäisin muutama. Joo, ja onko sinulla itsellä, haluan kysyä, onko sinulla mekaaninen näppäimistö käytössä vai? Totta kai, totta kai. Pitää se olla. Mä äänet niistä, mutta siis se on kyllä totta kai. Se riippuu kytkimistä. Okei, siis pystyykö se jotenkin... On hiljaisiakin, joo, kytkimiä. Ah, joo, eikö niitä pysty nykyään jopa itse rakentaa sen, valita ne kytkimet ja kaikki tällaista? Joo, pystyy. Että mulla itse asiassa itselläkin on semmoinen just, että pystyy miten, okei, jos mä haluan ostaa semmoisen, miten se onnistuu? No ehkä hän voi neuvoa lähetyksen jälkeen. On mikä, rakentamisesta? Niin, kun sä haluaisit tietää, että mistä hän voi itselle tilaa sellaisen. Siis mulla on esimerkiksi Glorious PC Gaming Racein GMMK-näppäimistö, eli se on semmoinen, ostat pelkän tavallaan pohjan näppäimistölle, ja sitten sä voit ostaa erikseen kytkimet siihen, ja sitten näppäin hatut, jolloin sä voit käytännössä valita jokaisen näistä osista niin kuin sellaiseksi, kun sä sen haluat. Eli voi olla vaikka näppäin hatut, voi olla tietyn väriteemaset, tai kytkimet on sitten erilaisilla eri tuntumilla semmoinen, että voi olla vaikka semmoinen, missä on puolessa välissä semmoinen pieni töyssy, että sen tuntee, kun se niin kuin rekisteröi sen klikkauksen, tai sitten on semmoinen ihan suora niin kuin loppuun saakka sulava kytkinvaihtoehto, ja kytkimiä on kymmeniä erilaisia, joten todellakin niin kuin saapi valita sen, mitä haluaa. Kelaa. Okay. Cool, tämä on siistiä. Mulla on aina vaan maastanut jotain Logitechin näppiksiä. Vai mä, niin kuin, se on, joo, mä huomannut, mutta sulla on hyvät jutut, mä en tykännyt tästä hiirestä, tätä mä olen ennen nähnyt, tämä oli ihan mielenkiintoinen. Joo, tällainen pallo. Joo, tuolle tarvi liikuttaa tuota hiirtä, että sä vaan rullat sitä. Joo, tää on kyllä ollut hyvä tässä just, ettei tarvitse tälleen olla täällä, kun on lähetys kesken. Joo, varo, ettei mene joku pois tästä. Mut sit toinen juttu, sä oot puhunut koneen kasaamisessa, sä sanoit, että sä et suosittelisi kasaamaan koneita nyt just noiden näytönohjainten ongelmien takia. Sitten mä aloin miettimään, että James PC ja tällaiset, niin vaikuttaako nämä tällaisten yritysten bisnekseen paljon, kun jengi ei voi sit rakentaa nyt koneita, kun ei ole näyttiksiä, vai onko niitä kaupalla jonkinlainen, että voisit tilata näyttiksiä, jos on rakentamassa koneen tai jotain tällaista, mä en tiedä. Kyllä me uskon, että se vaikuttaa ehdottomasti heidänkin myynteihin, että ainakin Jimsi ilmeisesti varaa näihin omiin itse kasattuihin, mitä he kasaa niin kuin koneisiin osaan niistä näytönohjelmista ennen kuin ne menee edes myyntiin heidän verkkosivuillaan, mutta kyllä me väittäisin kuitenkin, että se tosi paljon vaikuttaa just siihen, että ihmiset ei pystynyt päivittämään tietokonetta ostamaan uusia osia Jimsiltä tai joltakin muulta vastaavalta firmalta, kun ei vaan yksinkertaisesti ole osia, että toisaalta taas sitten ne rahat tulee todennäköisesti myöhemmin sitten, kun niitä on saatavilla niitä. Joku niin kuin ne, ketkä on päivittämässä tällä hetkellä, eivätkä sitten loppujen lopuksi päivitäkään, niin todennäköisesti päivittää sitten, kun on saatavuus parempi. Joten se on ehkä semmoinen hetkellinen, saattaa olla pienempi liikevaihto sitten. Täällä joku hyvin sanoi, EA Sports, it's the same game. No joo. Tuo EA Sports on kyllä niin paljon kuraa niskaa aina silloin tällöin, että... Ei sitten sen enempää. Mutta sitten tämä toinen juttu on, että sä olet, mä ymmärtänyt, niin aika ammattilainen näissä koneiden kasaamisessa. Mua itsekin kiinnosti kasaaminen aikoinaan, ja mä menin aluksi niinku sitä varten. Mä luulin, että datonomikoulutus on se, että sä pääset niinku kasaamaan, oppii kasaamaan koneita. Ai, kuin väärässä mä olinkaan, se menikin niinku koodaus- ja ohjelmistojuttujen puolelle. Mutta miten jos joku haluaa kasata oman koneen, vaatiko se nyt paljon niinku, onko erikseen jotain koulutuksia silleen, vai onko se vaan semmoinen, että sä vaan itse tutkit netistä ja kasaat se? Onko se nykyään helppoa vai vaikeaa?
Kyllä minä sanon, että se on suht helppo oikeastaan. Minä olen itse verrannut niin kuin itse tietokoneen kasaamista tavallaan Lego-palikoiden kasaamisen tai Legoilla kasaamisen, että varsinkin jos ostaa jonkun Lego-setin, niin siinähän tulee ohjeet mukana, niin samalla tavalla ne ohjeet voit katsoa esimerkiksi minun tutorialivideosta tai niitä on kymmeniä ja satoja muita tutorialivideoita netissä, miten tietokone kasataan. Sitten on just voi foorumeilla käydä kysymässä osista, että minkälaiset osat esimerkiksi haluaa ja siellä antaa ihmiset suosituksia tai sitten minäkin teen suurin piirtein noin 3 kuukauden välein niin kuin tämmöisiä niin kuin parhaita paketteja 450-2000 euron budjeteilla ja sitten siinä on niin kuin valmiit osat, mitä ihmiset voi vaan tilata ja itse kasata, joten todellakin apua niin kuin sen kasaamiseen niin kuin löytyy tosi paljon joka puolelta, kunhan vaan osaa etsiä ja löytää sen niin kuin paikan, mistä hakea. Joo, Juno on ainakin kasannut hienosti. Mä oon kasannut kaikki, mitä täällä on, mutta siis silleen, että mä sain 286 joskus faijaasti huutokaupasta, että se oli ihan siisti. En mä tiedä, mikä on niin kauas taaksepäin, mutta onko sulla ollut niin vanha mikro? Mulla on tällä hetkellä semmoinen Jonnet ei muista -fiilis, että en. Okei, okay, kun oli 286, 386 ja sitten oli 486 ja SX ja sitten oli DX ja sitten tuli niinku ekat Pentiumit ja ne oli ihan hulluja, mä muistan Pentium, sä olit vaan wow, mitä vittua. Okei. Joo, mikä se Pentium siis? Niinku? Se on, nyt, mitä nämä on nämä Intelin prossut, että siinä lähti niinku sit rakentumaan. Okei, niin tämä oli siis ennen tota. Joo. Mikä se oli? 86? Vai mikä? Sanoit, mainitsit vuosilta. Niin kun 386 on se prosessori. Aha, prosessori, joo. Mä mietin. Se oli joku, paljon nykyään näissä prossuissa on parhaimmillaan niinku megahertsejä. Tai siis gigahertsejä. Gigahertsejä, no Intelillä on mennään yli 5 gigahertsejä. Parhaimmissa malleissa, tai sitten varsinkin kun ylikellotetaan. Niin. Eli joku 5000 MHz. Mun eka kone oli 20 MHz. No, siis pieni ero. Mutta ylikellotuksesta puheen ollen. Niin, hei. Ootko sä tehnyt mitään ylikellotusvideoita? Mä en kerännyt kaikkea tsekkaa sun kanavalta. En ole itse asiassa tehnyt. Et se on semmoinen aihe ollut, että mistä oli tarkoitus alun perin tehdä video, mutta sitten tuli nämä AMD:n, nämä Ryzen prosessorit ja niissä oli itsessään sen verran hyvä semmoinen niin kuin automaattinen tämmöinen ylikellotus, että se nostaa kellotaajuuksia, jos niin kuin jäähdytys vaan riittää. Siis siellä BIOSista se vai mistä? Joo, tai se on ihan automaattisesti, kun ei tarvitse oikeastaan mitään laittaa välttämättä päällekään, että se ihan automaattisesti osaa hoitaa se ihan todella hyvin, niin sitten oikeastaan on tullut vaan siihen lopputulokseen, että ei tarvitse ehkä välttämättä tehdä sitä sitten videota. Erikseen. Niin. Siis mäkin yritin pakottaa, mulla on toi 32-ytiminen se Threadripper, toi 3970X, niin mäkin ensin nostin manuaalisti, mutta ei siinä tossa silleen hyötyä, kun sit se autoboosti kuitenkin nostaa niitä ytimiä, sit kun niitä on noin monta, niin se oli niin vaikeeta. Ja... Mutta eikö siinä ole myös riskejä tossa ylikellottamisessa, jos sen tekee ammattitaidottomasti, ja onks läppärin ylikellottaminen eri keissiä? Läppärin prossuja pääsääntöisesti ei pysty ylikellottamaan, tai niin kuin Intelin puolella on niin kuin hyvin rajallinen määrä niitä prosessoreita, mitä pystyy ylikellottamaan ihan vapaasti. AMD:n puolella nämä Ryzen prosessorit on ylikellotettavissa. Ja siis joo, on siinä tavallaan riski aina olemassa ja aina varoitellaan siitä, että voit hajottaa prosessorisi, jos ylikellottelet, mutta näissä on aika hyvin, niin kuin, lähinnä se lämmöt on ehkä se ongelma, ja näissä on hyvin sitä varten kuitenkin turvamekanismit olemassa prosessoreissa, että ne sitten sammuttaa tietokone, jos lämpötilat nousee liian korkeaksi. Mun on pakko kertoa tähän kova muisto. Mä olin säästänyt rahaa ihan hulluna lapsena, ja sitten mä menin, ja sit mä sain mä olin säästänyt rahaa jo ihan hulluna, sitten mä sain menin ostaa mun ekan AMD Duronin, se oli joku, siis sit niinku tää oli mun eka oma kone, se oli joku 800 megahertsiä, ja eihän mä tiennyt noista jäähytyssiileistä mitään, niin meikä löi joku prosessorin siihen emolevyyn kiinni ja virrat päälle, niin savu vaan nousi. Ja tiedätkö, että meidän mummolta mennä rukoilemaan, mummo anna mulle rahaa. Ja sitten se seta asensi sit siellä tietokonekaupassa sen. Mutta silloin ei ollut noita turvallisuusmekanismeja, mistä toi puhuu. Et se vaan, niinku, se vaan savus vaan sit siitä. Olisiko se voinut käydä vielä pahemminkin? No varmaan olisi koko emolevy voinut mennä, mutta en mä aika jännää. Mutta tolleen just kannattaa aina katsoa. Se on hyvä, että nykyään että on tällaisia videoita ja kaikkea, että sulle neuvotaan, ettei käy tollaisia niin kuin ihan mokia. Ja... Mä muistan joskus ammattikoulussa joku oli, meillä oli sellainen yksi vähän semmoinen erikoisoppilas, niin se veti ruuvilla vaan emolevy tuohon suoraan koteloon kiinni ilman niitä jotain kohottimia vai mitä. Ja sitten se oli vielä laittanut sen päälle. Ja niin kuin...
Siis joo, pääsääntöisesti oikeastaan kaikissa, mitä tietokoneella tekee tai kasailee, niin oikeastaan maltti on valttia niin sanotusti. Että ihan rauhassa tekee ja miettii, että mitä oikeasti tekee, onko siinä järkeä, mitä tekee, niin sillä pääsee suht pitkälle sitten. No, no mitä mieltä saisit näistä peliläppäreistä, koska laneissa mä aina huomaan, että se on aina hirveä duuni, että tuodaan aina roudata, tai varsinkin jos tulee jotain toisesta kaupungista noihin tapahtumiin, niin roudata se iso kasaamansa kone ja näyttöinä ja muuta. Mä oon itse ollut aina peliläppäreiden fani, ja mä oon aina mennyt niillä, mutta onko sulla itsellä peliläppäri? Mitä mieltä sä oot peliläppäristä? Nyt teknologia on kuitenkin kehittynyt sen verran, että nämä peliläppärit alkaa olla oikeasti aika tehokkaita. Niissä on hyvät tehokkaat tuulettimet, niissä on bassovahvistimet, niissä on niin nykyään kaikki herkut noissa läppäreissä. Siis joo, peliläppärit on ihan käteviä silleen, että se voi tosissaan kannella mukana, mutta toki isoimmat nämä peliläppärit on kyllä ihan älyttömän painavia ja isoja, koska ne tarvitaan hyvät jäähdytykset. Mutta oikeastaan niin peliläppäreiden suurin heikkous edelleenkin on niin huono jäähdytys, että jos puhutaan vaikka näytönohjaimista X ja sitten siinä on olemassa erikseen niin kuin tuo läppäriversio, niin se on huomattavasti heikompi suorituskyvyltään pääsääntöisesti ja se lämpenee ihan älyttömästi. Ja yksinkertaisesti suurimmassa osassa läppäreissä niin kuin ei vaan jäähdytysteho riitä pitämään niitä tarpeeksi viileänä aika useassa tilanteessa, varsinkin niin kuin halvemman pään malleissa. Mutta se on tosi mallikohtaista oikeastaan, että siinä kannattaa käyttää semmoista niin kuin etsiä arvosteluita, että missä on hyvä ja missä ei. Mutta siis pääsääntöisesti ne on ihan käteviä laitteita just kaikille laneille sun muulle, että kun mullakin on tässä näin parisenkymmentä kiloa painava tietokone tuossa vieressä, niin ei sitä kyllä mielellä lähde mihinkään laneille viemään kyllä erikoisemmin. No niin, hei muun, ei tämä on legit miakka, ei tämä ole mistään Turkista. Ei tämä mikään kirpputorimiekka, tämä on, no. joo, jatkakaa vaan. Joo, niin mun piti sanoa, että joo, se jäähdytysongelma ymmärrän, mutta kyllä ainakin tämä Acer Predatorin läppäri, niin siinä on oikeasti tehokas jäähdytyssysteemi. Ja sitten kun nykyään sä voit laittaa läppärin alle vieressä ja jäähdytyslaudan, se oikeasti auttaa. Mä en tiedä, jengi luulee, että se on turha juttu, mutta se auttaa oikeasti, kun laittaa USB kiinni, niin sekin vielä jäähdyttää. Niin kyllä sä voit pelaa aika korkealla laadulla niitä ihan uusimpiakin pelejä, ilman mitä ongelmia ainakin mulla on ollut. Et kyllä mä uskon, että jotkut niistä läppäreistä kyllä toimii ihan hyvin nämä uusimmatkin mallipelit. Siis joo, ei ne tosiaan siis niinku semmoisia ole, että niitä ei missään tapauksessa kannattaisi ostaa. Ei sitäkään tarkoittanut lähinnä, vaan siis joo, yritin vaan niinku alleviivata sitä, että ei kannata odottaa semmoista niinku ihan täysin hiljaista konetta välttämättä. No joo, se on kyllä totta, joo. Joo, että sitten se on niinku lähempänä jotakin lentokonetta välillä osassa malleissa. Toiset on hiljaisempia, mutta niin, jep. Siis mun mielestä on älytöntä. Mä ostin tuossa uuden peliläppäri tai niinku sellainen, että mä koodailen sun muuta. Mä teen unityllut. Mä voin antaa sulle mun pelin avaimen. Siinä on ray tracing. Mä näin, että sä puhuit ray tracingista. Mutta joka tapauksessa, niin siinä on, mä katsoin, että ei vitsi, että tässä on 2080 RTX, tiedätkö, ja hullu Interin prossu. Ja sitten mulle paljastui, että vaikka se on tosi ohut se läppäri, se kyllä pyörittää munkin peliä ray tracingillä, mutta siis silleen, että sitten mulle selvisi, että oikeasti raalt voimalta, se, vaikka se on 2080 RTX, niin se on joku ihan sika hidas niin kuin verrattuna noihin pöytäprossuihin, että milloin toi tommonen nimeäminen on alkanut, että ennen niissä oli ainakin se M perässä sentään. Että. Siis joo, siinä on oikeastaan semmoinen, niin mistä me alun perin meinasin tähän videonkin, eli Nvidia erityisesti muokkasi tätä hommaa nyt sillä tavalla, että kun heillä oli, niin kun oli vaikka just RTX 2080, niin sitten oli se niin kun läppäreihin erikseen olemassa Max-Q nimellä semmoinen perässä, joka oli sitten heikompi tehoinen malli, eli siinä on enemmän se hiljaisuus edellä. Ja nyt sitten Nvidia nyt seuraavasta sukupolvesta lähtien läppäreissä tekee sen, että valmistajat saa itse niin kun päättää kaikki mahdolliset niin kun asetukset sen ympärille. Eli se saman mallin nimen vaikka se RTX 3080 alla voi olla näytönohjaaja, joka toimii ihan todella huonosti tai sitten todella hyvin ja kaikkea siltä väliltä, eikä kuluttajalla periaatteessa välttämättä ole mitään tietoa siitä, että mikä se niistä tulee olemaan, ellei valmistaja erikseen sitä kerro. Onko tämä laillista? Ilmeisesti se on, mutta hyvin shadyä on kyllä koko homma. Joku se oli toi jo silleen, että verkkokaupassa oli jotenkin jäänyt mainitsematta se Max Q siitä niin kuin sieltä ylhäältä, että oli oikein 2080 RTX, ja mä ajattelin, tomma otan ja oli vielä joku melkein 3 000, niin mä ajattelin, että tämä on tämä on kova läppäri. Niin oli se aika moi pettymys sitten.
Joku sanoi, että PS4 on yhtä suuri kuin lentokone. mä en tiedä, miten se ääni pauhahtaa siinä. Jengi on ainakin valittanut sen koosta, että se Pleikka 4 on ihan jäätävän kokoinen. No, jengi on laittanut sen TV niinku taakse, niinku pois näkyvistä sen. Että ainakaan tämä ei ole iso oikeasti. Tästä mä annan kyllä pointsit, että tämä... Joo, toi on kyllä tosi mukavan kokoinen. Tämä on oikein, tämä voi viedä niinku friendille tälleen näin, let's go. Eihän tässä painakaan mitään. No niin, joo, jäähän jos siihen. Mitä oot sä Linuxia käyttänyt sit paljon tai ollenkaan? Joskus ihan lapsena opettelin käyttämään. Mä sain itse asiassa koululta tuommoisen vanhan koneen ilmaiseksi, niin yritin siihen asennella käyttöjärjestelmää ja opetella käyttämään, mutta siihen se oikeastaan se loppujen lopuksi jäi, että mä oon pysynyt hyvin vahvasti Windowsin puolella sitten. Joo, aina kun mä osaan kyllä käyttää Linuxia, mutta mä aina hajottaa ne kaikki, että jos joku ei toimi, niin sit sun pitää googlettaa ja sit sun pitää itse kääntää välillä jotain lähdekoodia ja sit sä kysyt joltain Linux Brawlta, että hei, että miten tää onnistuu. Hei, come on, ja tosta käännät kerneliin ja sitten tonne tollaset pari moduulia ja Windows sillä vaan tuplaklikkaat ne kaikki. No, mutta Linux on nyt kaikista vaikein käyttää muutenkin. Mut se on kyllä. Windowsille pitää antaa kyllä propsit siitä, että kaikki yleensä toimii niin kuin. Kaikki toimii niin pitkään, niin kuin tarvii päivittää yhtään mitään, että sitten sieltä yhtäkkiä tulee kesken pelisessio tyyliin parhaimmillaan, että käynnistetään tietokoneen uudestaan päivitysten vuoksi. Joo, siis ne on ihmeellisiä, ne pakotetut uudelleen päivitykset. Ne vissiin saa kyllä pois päältä, mutta vaan joskus rajoitetuksi ajaksi. Sitten sun pitää käydä aina veivaa sitä uudestaan. Oikeasti. Joo, ja sitten siellä pystyt laittamaan sitä asetuksesta myöskin niinku aktiivisen ajan, vaikka 8-4 esimerkiksi, mikä aikana se ei päivitä, mutta sitten sen jälkeen päivittää. Et se on ihan kanssa ihan hyvä käyttää. Joku kysyi tuossa, että kysymys sanoit joskus videossasi, että Windows 10 päivityksessä ei kannata antaa Microsoftille lupaa päästä käsiksi kaikkiin tietoihin, samaa mieltä. No, niin siis vissiin, mä en tiedä, oliko se kysymys, mutta se sanoi. Sitten toinen juttu on tuosta, että mitä mieltä uusista Apple-koneista, jotka ilmestyy tällä M1-piirillä ja onko kovat odotukset? Mä kuullut paljon kehuja tuosta M1-piiristä, mutta mitä mieltä sä oot? Siis joo, nämä vaikuttaa oikeasti tosi hyvältä. Eihän ehkä sanoisin, että ne ei lähde ihan suoraan niin kuin kilpailemaan kaikkien niin kuin Windows-tietokoneiden kanssa tai pelikoneiden tai muiden kanssa, kun se on kuitenkin eri tavalla tehty prosessori, mutta niin kuin hyvin suorituskykyisiä, niin kuin varsinkin ensimmäisessä sukupolveksi ne kyllä on. Et varsinkin jos sieltä nyt sitten seuraavana vuonna tai milloin ikinä tuleekaan sitten vielä suorituskykyisempää mallia, niin ne on hyviä. Ne vaan on suorituskyvyltä ainakin tähän mennessä näyttänyt siltä. Joo, mä ite tykkään Applesta, mulla on niitä. Siis se oli jo ihan uskomaton, että ne hylkäs Intelin. Et se oli mun mielestä ihan, että mitä hittoa tapahtuu. Että ne vaan, eikö ne ole niiden omia piirin, vai lisensoiks ne joltain sitä? Joo, se on ihan 100% varma, että he on ainakin niin kuin omaa suunnittelua, ne minun käsittääkseni on, mutta hyödyntää ARM-pohjaa kuitenkin samaa, mikä niin kuin monissa muissa on. Niin eikö kännyköissä ole ARM? Joo, kyllä, on. Se oli eri prosessorikieli. Okei, kokonaan. Joo. Okei. Bill Gates asentaa uusia vakoilusoftia sinne. Ei, mutta sitten kun sanoin, Linuxista on toimivamman backupin, Windows on kussut kerran tai toisenkin. Ja sitten tuossa oli myös laitettu, että mieluummin 2,4 GHz peliläppäri, josta ei kuulu midi-ääntä kuin joku turbopöyttis. Ja sitten on MP Raspberry. Niin mitä mieltä sä oot Raspberry Pi 4? Ne on ihan näppäriä laitteita, niin kuin just vaikka ohjelmoinnin sun muiden opetteluun. Niillä voi tehdä vaikka mitä. Ei välttämättä tarvinnut edes ohjelmointia niin kuin erikseen opetella tai mitä ikinä tekeekään, mutta voi ihan niin kuin laidasta laitaan tehdä. Ihmiset tekee, no netti on täynnä oikeastaan niin kuin kaikenlaisia, mitä kaikkea ihmiset on keksinyt tehdä niistä. Että mitä se maksaa sitten se Raspberry Pi? Mitä maksaa? Niin, mitä se maksaa, muistatko sä yhtään? En osaa kyllä yhtään sanoa. Tämä on vähän... Tämä on hyvä, voi paikan päällä vaan googlettaa. Niin. Tämä on se hyvä, se zoomin hyvät puolet, voi vieras voi googlettaa tuossa nopeasti. Ilmeisesti paras malli maksaa 90. Sitten on niitä halvempia malleja, jotka on joku 30 luokkaa. Tosi edullisia laitteita ne on. Jos, niin, eikö se ole niin kokonaan tietokone? Niin kuin se, käytännössä. Pelaat 30 saat tietokoneen. Niin, että missä voit vaikka surffaa nettiin ja... No se on kyllä hullu kyllä. Mutta eikö periaatteessa siis kännykkäkin ole tietä, kun ikään 30 saa kännykänkin. Niin. Paras semmoinen, mikä oikeastaan joskus törmäsin, oli tämmöinen, että joku oli askarellut tällä Raspberry Pillä semmoisen oman adblockerilaitteen tuonne niin kuin reitittimen luokse, että se suoraan blokkaa kaikkien niin kuin siihen reitittimen kytkettyjen laitteiden mainokset jo siinä vaiheessa, eikä vasta siellä laitteella, niin pystyy vaikka puhelimella, YouTubessa ja kaikkialla muualla niin olemaan ihan kokonaan ilman mainoksia. Niin se oli ihan mielenkiintoinen.
Miten tuo on mahdollista tiedä? Eikö se estä sen liikenteen vaan sieltä? Niin kuin, ja... Joo, minä en ole ihan varma, miten se toimii, mutta tästä vaan satuin lueskelemaan vähän. Joo, joo, ja mä tiedän sellaisen keissin, kun yhdet häkkerit teki vähän pahoja tuolla, oliko se jossain yliopistolla vai missä, niin ne löi samanlaisen laitteen, mutta kaikki JPG-kuvat korvattiin Goatsella. Oikeesti, joo, oi, siitä oli kauhean näkyy. Se on tosi vanha juttu, se on niinku tosi kauan, mutta siis se oli niinku jotenkin huvittavaa, miten paljon sä pystyt siihen aikaan, varsinkin kun ei ollut salattuja yhteyksiä. Mä olin unohtanut Goatsen kokonaan. On kyllä kovin. Ja sitten mitä mä oon lukenut, Raspberry Piillä sä voit tehdä vaikka sellaisen joku emulaattorikoneen, mihin sä laitat Nintendon pelejä ja tollasia. Ja sitten sä vaan laitat sen telkkaa kiinni ja ostat jonkun Xboxin ohjaimen. Ja pystyy pelaamaan pleikkariin ja kaikkea. Niin kuin ihan hullu juttu. Kova. Kova. Huhhuh. Mutta mites nykyään nuo konsolipelit, jos ne tulee molemmille PC:llä ja konsolilla, niin onko niissä kauheasti eroa esimerkiksi? Eikö Cyberpunkki vedetty myynnistä? Vedettiinkö se pois myynnistä? Pleikkarilla vai nelosella? Joo, pleikkarilla. Mutta kyllähän se ehdottomasti siis jatkossakin, niin kun, jos ajatellaan, niin kun, jos kiinnostaa yhtä, niin kun, että näyttää pelit hyvältä, niin kyllähän aina tietokoneella tulee niin kun pelit näyttämään paremmalta, kun siellä pystyy säätämään niitä asetuksia niin paljon monipuolisemmin, paremmiksi ja huonommaksi sen mukaan, miten suorituskyky tietokoneessa riittää. Että, konsoleilla se on hyvin rajattu kuitenkin, ja kun pelit kehittyy, niin konsolit kehittyy huomattavasti hitaammin kuin pelit silleen. Että just kun Pleikkari 4:nkin oli älyttömän kauan markkinoilla, ja sitten tuli toki päivitetty versio, mutta siinä on monta vuotta välissä, kun teknologia kehittyy, niin sitten ne pelit ei ehkä suoriudu niin hyvin läheskään kuin mitä tietokoneella, kun tietokoneita voi päivitellä jatkuvasti uuteen tai tehokkaampiin osiin. Et se on ehkä niinku semmoinen suurin yksittäinen asia sitten niiden välillä. Joo, joku kysyi tässä, mikä kovalevyn asentamisessa voi mennä metsään? Itse asensin pöytäkoneeseen ja vinkuu aina, kun sammutan. No se vinkuminen johtuu siitä, että kun se kovalevy pyörii siellä sisällä, niin se hidastuu, kun sammuttaa, niin se käytännössä pysähtyy, niin se voi se vinkuminen kuulua siitä, että se on ihan normaali. Että mulla kanssa kuuluu, kun tuo kovalevy käynnistyy, niin samalla niin semmoinen hetken aikaa semmoinen pieni vinkuminen, että se lähtee käyntiin. Oli kova joskus, kun oli diskettiasema tietokoneessa, kun sä käynnistit sen, niin se heti... Mä en muista sitä ääntä, mä olin liian nuori silloin. Kyllähän niitä tuli käytetty. Se oli hyvä, mä näin joku meme-kuva, missä oli laitettu tietysti vanhoja piirrettyjä ja muita, niillä rikollisilla oli semmoinen just se disketti aina kädessä, hei, tässä on jotain salaista tietoa. Joo, niin oli hauskaa aina nähdä, että Niin, ja sitten oli nähnyt jotain memeä, missä joku ei tiedä, että mikä tämä disk, että tämä on save-ikoni täällä yläreunassa. Ah, niin, niin että totta, se käytetään vielä save-ikonina. Niin. Joo, joo, se vielä on jossain tallessa kuitenkin. Joo, mielenkiintoista. Ei, paljon sinne mahtuu, eihän se on ihan naurettavan pieni se muistimäärä. Paljon se oli, voi tiedätte. Ei se montaa megatavua kyllä ole. Että... 1.44 megatavua. Siihen mahtuu pelit, siihen mahtuu Prince of Persia mahtuu ainakin, mahtu. Doomi mahtuu sinne. Wolfenstein 3D. Joo, sorry, Wolfenstein oli se, joo, se näyttää ihan Doomilta, sorry. Joo, et kyllä sinne sai niinku pelin mahtumaan, Ja sitä ennen oli ne lerput, missä oli vielä puolet vähemmän tilaa. Ei, joo, mä tiedän sen pelin. Se lerppu, kun mikä tämä yksi peli, tää, se kuulostaa samalta, tämä Lemmings. Lemmings, joo, Lemmings, joo, sorry, tuli vaan siitä mieleen. Mutta mikä näytön ohjaan sulla sitten nyt on? Mulla on tällä hetkellä edellisen sukupolven AMD Ryzen RX 5700 XT-koneessa. Semmoinen keskitason malli viime vuodelta. Se oli se, mikä meillä oli tässä, minkä mä annoin sille Doomajalle lahjaksi. Joo, sehän oli ihan iloinen siinä. Joo, sen takia. Se oli ihan hyvä kortti, mutta vähän striimaamisessa oli ongelmia meillä sillä. Joo, että se, toi Nvidia on se NVEC, mikä se on toiminut paljon paremmin. Joo, siitä on aika paljon ollut keskustelua, että AMDn puolella se on huonompi. Siis itse en ole itse asiassa tuotannut niin kuin ihan suoraan päässyt kahden eri kortin välillä nyt testaamaan, että miten isoja ne erot on, varsinkin striimaamissa tai muussa, mutta kovasti sanotaan kyllä, että siis se Nvidian toteutus olisi parempi. Joo, meillä hävisi kaikki ongelmat, kun me vaihdettiin. Nyt mulla on tässä 2080 RTX, nyt mun vanha kortti on tuossa. Joo, kyllä. Mitä pelejä sinun tulee pelattua siltä, kun sulla on kaikki noi laitteistoja? No varmaan suurimpana CS. Perinteinen ei vaadi paljon suorituskykyä tietokoneelta, mutta todella hyvä peli ja vanha ja näin. Ja no Cyberpunkki mainittiin tuossa äsken. Sitä on vielä pelaillut läpi tässä. Vielä on vähän kesken. Ja tosi paljon tulee sitten pelattua erilaisia simulaatiopelejä ja junapelejä, sen tyyppistä sisältöä. Minkälaisia junapelejä? Japanissa oli sellainen arcade-peli, mitä mä en uskaltanut mennä pelaamaan sitä, mutta sä menit siihen junakoppiin ja
Se oli 3 näyttöä ja sun piti mahdollisimman hyvin ajaa sitä Japanin metroa tai sellaista. Miksi sä olis uskaltanut pelaa siihen? No mun mielestä, se oli niin, mä olin silleen, että tää on niinku, en mä tajuu, mitä mä tässä ajelen täällä junalla niinku. Mutta onks se jotain tollasia vai sit jotain sellaisia isompia simulaatioita? No siis, me pelaa just esimerkiksi simulaattoripelejä, niin kuin just semmosia, että ajellaan junalla paikassa toiseen. Mutta sitten on myöskin tavallaan, mitähän minä kuvailisin, eli missä laitetaan kaikkia junalinjoja eri puolelle kaupunkien välille ja silleen yritetään saada optimisoitua. Niin kuin joku railroad. Pien saa niin kuin kulutettua niin monta tuntia kyllä peliä aikaa kuin voi vaan olla, että No, kuulostaa kivalta. Minua huvittaa, kun tuossa kommentti, että vinkkinä kaikille, että kasvatkaa kone kännissä, niin ei jännitä niin paljon. En mä tiedä, onko se hyvä idea. Joo. Liarot ja Tapan kaikki kulki hyvin diskissä, joo, ne oli kovia joskus kyllä. Railroad Tycoon. Joo, Railroad Tycoon on ainakin joku, joo. Ja. Laittanut siihen. Spera tässä oli. Joo, vähän vanhempi peli. Ja. Niin mitä moodia sä pelaat CS? Pelaat sähän komppia vai faceittia vai? Oikeastaan pyörin silleen niin kuin kompi ja faceitin välillä, että silloin kun haluaa pelata kovempia matseja, niin faceitissä. Mä oon pelannut 2 kertaa faceitissä, mutta on kikattu molemmin kerralla. Ai, tumma poika. Ei, kun siis mä yleensä pelaan ihan kasuaalisti. Mä oon pelannut kuitenkin jo jostain ekoista asti. Niin, niin sitten kun mä hikoillu ihan sikana, niin jaha, ja kikki äijälle vaan. Ja niin. Joo, siellä faceitissä on vissiin kova meininki, että pitää pelaa ihan täysin. Joo, se on, ja sitten alemmissa rankeissa sitten porukka tosi herkästi huutaa sinulle, jos et pelaa niin kuin ihan hiessä sitä peliä. Se on kyllä. No, niin eikö Faceitista pidä maksaakin? Siitä on ilmainen versio olemassa, mitä suuri osa varmaan käyttää, mutta sitten jos haluaa niin kuin lisäominaisuuksia, että pelkästään muita maksavia vastaan pelaa, niin sit pitää maksaa siitä sitten. Niin kuin eikö Faceitissa ole se pointti, että siinä on niin hyvä se koodien havaintoteknologia tai jotain tällaista? Joo, se ja sitten serverit päivittyy 2 kertaa nopeammin kuin mitä kompissa, niin se on kanssa sitten niin kuin kaikki osuu paremmin niin sanotusti. Että. Ai niin, tikreetti. Joo, tikreetti kyllä, joo. Joo, mä autopelissä nostin tikreettiin, niin heti meni autot mun pelissä paremmin. Okei, okay. Haluatko kertoa, mikä tikreetti on? Niin kuin? No, siis on käytännössä siis se, että miten monta kertaa serveri niin kuin lähettää tietoa pelaajan ja serverin välillä. Että 128 tikkinen tarkoittaa 128 kertaa sekunnissa. Okei. Okay. Ja 64. Okei. Okay. Niin eikö normiservot aina 64? Joo, on kyllä, jep. No niin, no tossa on vähän. Joo, siis mä ymmärrän kyllä sen Faceitin, niin kuin sen, että miksi sitä pelataan. Mä pelasin eilen Danger Zone, niin siellä tuli taas joku ja mä olin jossain kököttämässä jossain mökissä, niin se tuli vaan mua alapuolella ja ampui mut vaan tälleen lattian läpi, vaikka se ei tiennyt, missä mä oon koodeilla vaatii. Et siellä on niin paljon koodaajia, että mä en enää pelaa. No on pilannut niin monen pelin. Mä en pelaa komppia enää, en mä pysty pelaamaan enää, mun menee hermo, kun aina sieltä joku ampuu joku venäläinen seinien läpi ja. Joo, kyllä sen huomaa kyllä helposti, jos vähänkin tietää tuon meiningin. Ja tuossa sanottiin, että miksi 120 Hz näyttö on kalliimpi kuin 144 Hz? No se on ihan hyvä kysymys. Et 144 Hz on kyllä aika edullisia nykypäivänä, mutta onkohan 120 Hz näyttö sitten vähän vanhempia tai kenties telkkareita? Osassa telkkareista on 120 Hz ja ne maksaa sen takia sitten enemmän, mutta ne on sitten 4K-näyttöjä, että se resoluutio varmaan on se, joka sitten maksaa siinä. Mulla maksaa 2200 euroa toi mun näyttö. Siinä on just 4K ja... Se maksaa? 2200. Minkä kokoinen se on? Se on 27, mutta siinä on just 4K ja sitten siinä on 144 Hz ja se joku Quantum Dot teknologia ja. Mutta sitten nyt mulla on sivunäyttöön jotain 604 K-näyttöä. Niin ei se ero nyt oikeasti ole sen arvoinen, että oikeasti älkää jengi uskoko noihin markkinat, on niin vähän huijattu olota asti. Uudet mallit maksaa aina, sehän on ihan fakta. Että kyllä. Uudet tai, no siis totta kai sitten vielä niin kuin markkinointi on erikseen, markkinoida, että uusi on aina parempi kuin vanha tai kaikin puolin parempi ja kannattaa ehdottomasti päivittää, koska yrityksessä haluaa rahaa, mutta aika monesti se halvempi tai vanhempi mallikin on ihan täysin riittävä. Että. Niin kyllä on tuossa niinku ihan tosi hyvät värit, mutta silti, että et maksaisinko mä väreistä niin monta yli tonni, niin ei siinä ole mitään järkeä. Niinku. Sitten mitä ne on nämä uudet, jotkut superleveät näytöt? Onko sulla sellaista, tai tiedät, sä ootko koittanut sellaista ikinä? Semmoista? Meillä on tässä tällainen 34 tuumaa, mutta mä oon nähnyt niitä jotain ihan... Ai vieläkin enemmän. Joo, siis tuossa tuplasti varmaan. Oikeesti, vielä tästä, joo. Muistan, että tässä isoin oli joku 80 tuumainen yhteensä. Se on ihan valtava. Se on muuri näyttö.
Se on Trumpin muuri, että tällainen. Siis joo, mulla itsellä on ihan perus 16.9 näyttö, mutta on siis testannut kyllä semmosia niin kuin ultravideja. Lähteekö sun kamera irti, saat sä näytettyä sun näytön meille? Totta kai. Yes. Lähteehän joku se. Tääkin on tästä zoomissa siisti. Täällä on setuppi. Tää näytöt siinä ja sitten on toinen näyttö, mulla on 32-tuunen 4K-näyttö. Nyt on makea taustakuva, onko toi Suomesta? Mie en yhtään tiedä mistä tuo, että tuo on netin jostain syövereistä löydetty. Siinä on hyvä kyllä Command Station. Kyllä tuossa voi videota ihan hyvin. Joo, sä oot tehnyt videonkin, missä oot esitellyt. Mä tykkään niistä sun valoista, ne Logitechin stripes. Vissiin ehkä Junullakin löytyy se sama. Siinä on hienot ne värikombot. Oliko se vaalea, sini, violetti, joku sellainen? Niin, tuolla reunassa. Joo, RNBG light sulla on, tai ne, mitkä ne on? Joo, on RGB-valoja vähän missä sun täällä, kun ne on hyvännäköisiä videotaustalla aina. Että, mulla on tuolla... Kun aina kuvailen itteni videolle, niin siellä on taustalla Leaf Action-valot. Mutta sitten mulla on Corsairin valot tuossa näytön takana. Ja ai Corsairillakin on valoja? Joo, ne on semmoiset valot, mitkä liitetään tietokoneeseen. Ja sitten jos sulla on tietty kuva näkyy tai tietyt värit ruudulla, niin se tavallaan vaihtaa sillä taustalla niiden näytön takana olevien ledien niin kuin väriä sen mukaan. Onko se sellainen uusi tuommoinen portti, mikä on noissa uusi semolevyys tuolla takana? Vai meneekö se vaan USB-hän vai miten? Se on ihan USB-laite. Et siellä on sitten näytön taakse... Pistetään magneeteilla kiinni semmoinen pikku boksi, kontrolliboksi, mikä sitten kontrolloi niitä valoja. Okei. Ja mitä mä katsoin jotain, että sä olet tehnyt sun tyttöystävän kanssa videoita, että teette sitä niin kuin yhdessä, tai auttaako hän sua, kun sä teet näitä videoita vai? Se oli oikeastaan ensimmäinen meidän yhteinen video, mutta kyllä aina välillä on niin kuin apuna kuvaamisessa, että jos tarvii vaikka, just vaikka kasaa konetta, niin tarvii molemmat kädet johonkin asiaan, niin sitten on helppo, että hei, tuppas käymään ja laita kuvaapa tästä näin ja silleen, että... Vähäsen on apua, ehdottomasti. Toi on kyllä. Niin, joo, ja tuolla jengi sanoi, että ultrawide on kätevä, kun saa työtilaa lisää, mutta sitten se on myös vähän pelien kanssa. Muistan, mä ostin se Assassin's Creed Unityn, Assassin's Creed. Yeah. Niin mä just tällä 3.4 pelasin sitä, niin sitten kun se äijä tulee sieltä joku Bible sen kädessä, niin se Bible leijuu ilmassa sen käden vieressä, ne ei ollut laskenut niitä jotain. Sitten mä en niinku, että mä oon käyttänyt nyt vasta 16:9, että sillä ainakin toimii aina hommat. Tuolla on oma käyttötarkoituksensa. Tämä on kyllä siisti juttu, mä tykkään tästä näin. Tässä on oma käyttötarkoituksensa, kyllä. Se kätevä, niin kuin, se on jännä, miten näkee välillä jopa niin kuin työpaikoilla joillakin, että on niin kuin tuommoinen ultravaidin näyttö, niin siihen mahtuu tyyliin 3-4 varmaan niin kuin A4-dokumenttia vierekkäin tai jotain verkkosivuja tai jotakin, ja sitten voi helposti vaihdella. Kun ennen on niin kuin työpaikoilla vaikka 5 eri näyttöä joillakin tyyliin tai jotain vastaan, niin se on ihan näppärä yhdessä näytössä kaikki. Täällä joku kysyy, että jos porukka peittää läppärin etukameran, niin eikö pitäisi puhelimessa tehdä sama? Niin, mutta kasvoja tunnistuu. Mä en mä vois näppää, jos ei ole näin. Niin, jos sekin on tietokone, tiedätkö, niin se niin, totta. Siitä tulee koko ajan hankalampaa, kun nythän tulee ensimmäisiä puhelimia markkinoille kohtapuoliin, missä niinku se tuo etukamera on niinku näytön takana sisällä. Tai, että se niinku koko etupuoli on näyttö ja se kamera on siellä takana, niin yritäpä sitä sitten peittää. Tässä Fold 2:ssakin on silleen, että toi kamera on vaatus näytössä. Silleen, että täällä ei ole enää mitään niin kuin näitä bordereita tuolla ylhäällä. Tuo on vähän friikin näköinen. Niin, niin onkin, joo. Tuo on tosi outoa tolleen nähdä se. Tuo on ekan kerta itse asiassa mä nähnyt tolleen. Joo, aika jännä. Ja Venä, mitä mun piti kysyä? Hitto, Venä muisti pyyhkiytyy. Mitäs teet sä mitään puhelinarvostelua tai mitään tollasia? Aiemmin tein puhelinarvosteluita, mutta jossain välissä tein sitten semmoisen päätöksen, että pysyin ehkä enemmän tietokonepuolella, että sit niitä tuli niin harvoin niitä puhelinarvosteluita, että ehkä siinä niinku se itsellä ainakin hävisi kokonaan niinku se, että miten pystyt vertailemaan eri puhelinten hyötyjä toisissa, että jos arvostelet jotakin yhtä puhelinta, että miten sä pystyt niinku arvostelemaan sitä, jos et pysty vertailemaan sitä johonkin toisiin puhelimeen, niin se on vähän, tuli hankalaksi, niin jätin kokonaan sitten puhelinarvostelut. Onko sulla sit mitään yhteistyökumppaneita, niin kuin vaikka IoT-kilon, että jotain, ketkä lähettää sulle tavaraa tai... Pääsääntöisesti kaikki videot, missä mulla on niin kuin joku tuote tai joku tämmöinen, niin ne on niin kuin yhteistyövideot ainakin siinä määrin, että ne lähettää mulle tuotteen testattavaksi sitten. No niin, tollehan se pitää mennäkin. Joo. Niin, nyt mä muistan sen kysymyksen. Mä seuraan sitä Linus Tech-tippiä aina silloin tällöin. Niin se oli tosi mielenkiintoinen video, missä se näytti läpinäkyvän TV-ruudun. Mä en tiedä, mitä niitä kutsutaan, mutta se oli niinku TV-ruutu läpinäkyvä, että sä näet niinku näytöstä kaikki, mitä siinä on, mutta sitten sä näet sinne toiselle puolelle. Ootko sä kuullut? Joo.
Joo, on. Itse asiassa saattanut katsoa pätkä ainakin sitä samaa videota. Se on ihan hauskan näköinen. Et se on mielenkiintoista nähdä, että tuleeko noita jonnekin vaikka odotustiloihin tai johonkin semmoisiin, missä on ihan kiva, että näkee läpikin sitten. Joo, mua kiinnostaa, että jos toi sama tekniikka toimisi jotenkin myös niin kuin konenäytöissä, mutta en mä tiedä mihin tarkoitukseen, mutta se näytti vaan jotenkin niin futuristiselta ja tosi siistiltä. Joo, niin pitää tilata levelit. Pitää tilata, joo. Ei, mutta se oli mielenkiintoinen kyllä. Mä en tiedä kyllä, mitä niitä kutsutaan, niitä TV. Sitten toinen, mitä on huomannut, on nämä juliste-TV. No ihan hauskoja kanssa. Mutta tota, mä en tiedä sitten halveneeko ne ja yleistyykö ne sitten jossain vaiheessa ja tuleeko ne sitten enemmän käyttöön. Saa nähdä. Se on oikeastaan teknologia on semmoinen, varsinkin kun on joku uusi tuote, niin puolet niistä uutuuksista, mitä markkinoidaan tai tuodaan markkinoille, niin floppaa, puolet sitten selviää ja sitten ehkä niin kuin neljäsosa siitä tulee oikeasti semmoinen mainstreamia tai semmoista. Niin oliko ne kaarevat näytöt floppi, mitä yhdessä vaiheessa oli kaarevat TV? Tämä on kaareva. Itse asiassa joo, se on vähän, mutta meidän mennään nyt kaarevia TV, oli yhdessä vaiheessa myytiin pari vuotta kunnolla, sitten ne katosi yhtäkkiä. Mä en niin kuin ymmärrä, mikä sen kaarevan TV-järje. Se ajattelee, jos sä perheen kanssa katsot olkkarista, niin yksi on vähän tuolla enemmän sivulla, niin sitten... Niin kuin... Siis joo, telkkarissa ne on hyvin mielenkiintoisia se just, että itse miettinyt ihan täysin samaa, mutta sitten niin kuin minä ymmärrän tavallaan ehkä tietokoneen näytössä, koska siinä on nimenomaan se yksittäinen käyttäjä, joka käyttää sitä tietokonetta, niin silloin luonnollisesti semmoinen niin kuin kaarevuus on ihan jees. Jees kyllä. Että. Yeah. Niin ja sittenhän on niitä savunäyttöjäkin. Mikä se vissiin Suomessa kehitetään vielä. Semmoinen, että se ampuu savua vaan katosta, mutta se voit laittaa siihen, minkä kuvan sä haluat. Ihan sairaita juttuja. Mitä? Joo, joo, oikeasti? Joo. Savunäyttö? Mitä? Tuollaista ei voisi keksiä. Paitsi Suomessa näköjään. Tuosta oli Kristian lahjoittanut, mitä pelejä Junnu ja Slimil pelaa. Pääseekö duo käri äijä? Jos on Patreon, niin pääsee. Ei, ei mutta tota, siis hei, kiitos lahjoituksesta ensinnäkin. Ja tota... Mä pelannut paljon aikaisemmin, pelannut Loli CS. Niin joo, me jäädään välillä CS pelaa lähetyksen jälkeen tänne. Et joo, sitä, voi... sullahan on oma priva. Se, tai se niin, mulla se... mutta se on nyt taas alhaalla, mutta mulla oli se Gigolo-sauna-serveri, CS-serveri. Et siellä oli kaikki vanhat saunakentät. Se oli sen jälkeen, kun Muro-sauna vedettiin alasta, se oli tosi suosittu. Mutta sitten se oli ihan hirveet homma, aina tulee kuusi päivitys, ja no niin, kaikki hajosi sitten se konfi. En mä jaksa enää. Ei jaksa, mä hiffaan. Mäkin olen siirtynyt enemmän kännykän puolelle, ja tota, nyt kännykkä on, niin kuin tää, nyt kaikki pelitkin on, alkaa tulemaan, niin kuin monet tietokonepelit on sovelleta kännykän, League of Legends, Diablo 3, kaikki isot pelit on niin kuin nyt siirretty kännykälle, Fortnite, kaikki. Mitä sä uskot, sä kuitenkin oot paljon näihin peliasioihin ja tietotekniikkaan muihin, mitä sä näet, että tämmöinen kännykkä ja PC jotenkin yhdistyisi? Tuleeko se jotain semmoista, että tämän voi yhdistää isoksi näytöksi sitten jossain tulevaisuudessa, nämä kännykät on niin tehokkaita? Että... Dexin pystyy. Mulla on Samsung Dex tuolla kaapissa. Oi. Sä lyöt siihen vaan Samsung puhelimen kiinni. Tästä tulee siitä tulee desktop käytössä. Just sellaista mä meinaan. Mä uskon, että me siirrytään ihan kohta. Onko mitään muuta kuin Dexia, niin kuin noita teknologioita? Minä olen varma. On niin kuin, paljon on niin kuin teknologioita, millä pystyy näytön, niin kuin puhelimen näytön kuva heijastamaan vaikka telkkarin tai johonkin tämmöiseen. Mutta jos puhutaan niin kuin suorituskyvystä vaikka peleihin, niin se on ehkä tällä hetkellä vielä kuitenkin sitä tieteissarjojen puolta, missä ehkä semmoisia on, että... Ehkä tulevaisuudessa joo, mutta se vaatii kyllä todella paljon kehitystä sen suhteen, mitä puhelimen suorituskyky riittää. Ja sitten jos mietitään kuitenkin samaan aikaan, kun puhelinten suorituskyky niin kuin paranee, niin samaan aikaan myöskin tietokoneiden suorituskyky paranee. Niin mikä on... puhelimen suorituskyky on, jos sä voit pelaa nyt jotain League of Legendsia ja sä voit pelaa niin kuin näit kovan luokan tason no, pelejä. No mutta eihän ne nyt oikein kovan luokan tason. Sä lyöt Ray Tracingit päälle, niin ei olisi yhtään frameia. Älä nyt, ei, nyt me ollaan lähellä. Hei, puhelimetkin teho. Mulla oli se iPhone, tähän on 11 Pro. iPhone 10, 11 Prohan on, jos mä nyt korjaan mua, jos mä oon väärässä, mutta eikö tää ole kaksi kertaa tehokkaampi kuin se vuosi sitten oleva malli? Huomattavasti tehokkaampi, joo. Niin, joten jos vuodessa siis... on mennyt tuplasti tehokkaammaksi, niin entä seuraava vuosi on no, kaksi vuotta siitä? PC-prosessorit ja näytöohjelmatkin menee niin, sitten. Niin, no se on kyllä totta, joo. Mutta on ne kyllä saanut paljon, paljon on kehittynyt puhelimeen, niin kuin, ihan uskomaton kyllä. Joo, ja ainakin itse omasta mielestä ehkä niin kuin hienoina asia niin kuin puhelinten kehityksessä on se, että niin kuin halvemmatkin mallit ovat hyviä, koska minä muistan vielä sen ajan, kun nämä kaikki kosketusnäyttöpuhelimet tuli, niin ainoastaan ne kaikki huippumallit, mitkä maksoi joku 600-700, niin oli hyviä ja semmoisia, missä niin kuin oli tarpeeksi suorituskykyä ja sillä pystyi tekemään kaikenlaista. Mutta sitten ne halvemmat joku 100-200 euron laitteet on aika huonoja, vaikka suorituskyky riittää vain vuoden ajan ja sitten se niin kuin on liian tehoton laite tai näin. Mutta nykyisin jopa sielläkin niin kuin hintabudjetissa on tosi hyviä puhelimia.
Mun eka kosketus näyttöpuhelin, kun mä olin Tukholmassa töissä, niin Ericssonin sellainen, mustavalkoinen, mutta siinä oli kosketus näyttö. Ja kynä, se oli niin vittu se. Minkä vuoden vitsi. Toi oli? Siis se oli silloin 2007 tai jotain tällaista, 2006-2007. Milloin sit eka iPhone tuli? Eikö se tullut joskus 2000? 98. Nyt pitää googlata. No, nyt on pakko kyllä googlata, joo. Joo, mä en mua kiinnostaa tietääkö. Otas. Katsotaan. Eka sukupolvi 2007. Se on itse... Joo. Ensin veikata 2008, mutta... Joo, eli mulla oli Ericssonin aikaisemmin. Mä kelaan niilläkin, oli kosketus. No niin oli, mutta mietin... Mutta se oli kapasitiivinen, vai miskä sitten sanotaan, että se ei ota kuin yhden painalluksen kerrallaan? Vai onko se joku muu? Minun mielestä, että olikohan iPhone ihan alusta lähtien semmoinen just... Mikä multitouch, se oli mun just, mielestä, joo. Joo, kapasitiivinen, mutta sitten niin kuin niin, Nokialla sumuillahan oli näitä resistiivisiä. Niin siis joo, siis sori, siinä Ericssonissa niin oli resistiivinen. Ne oli ihan surkeita laitoksia kyllä, että... Kuuhunkin mentiin laitteella, joka oli yhtä tehokas kuin tavallinen älypuhelin. Itse asiassa laitteella, joka on tehottomampi kuin älypuhelin, se on itse asiassa ne kuuhun menneet laitteet oli semmoisia, mitkä oli tehokkaampia, tai siis vähemmän tehoisia kuin nykyiset taskulaskimet, mitä on myynnissä. Näin me on ymmärtänyt. Silloin mentiin. Niin on varmasti mentiin. Ei usko. Laskimella kiitos herra Metso, Area 51 piilottelee GTA 6. Nyt mentiin salaliittojen puolelle, uhu. Joo. Tuossa joku sanoi, että platformien vaihdot tuntuu useamminkin pissivän meidän PC-nörttien muroihin. Käännökset usein jäljessä PC-laatua tai bugisia. Joo, se on itse ihan totta, että suurin osa peleistä tehdään ensin konsoleille ja sitten käännetään tietokoneelle, niin siinä kääntäessä tulee sitten vaikka minkälaisia kommervenkkejä, joita sitten myöhemmin korjaillaan. Sähän olet kääntänyt PClle, eikö niin peli? Junnu tietää. Mä otan vaan tän tosta, nyt näkyy kissa. Ai totta. Onko sulla jotain sanottu? Joo, siis mun mielestä se on ollut enemmän raivostuttavaa kääntää tuot mun peli Xboxille. Mä edun tuolta Headnout Gamesista, se on sellainen Kajaanissa sellainen pelifirma, niin sieltä nyt yksi jengi jeesii optimoimaan sitä. Ihan hirveä homma Xboxille saada tuollainen PC-peli toimii niin kuin ja... Se näyttää kyllä hyvältä, että ne on jotenkin unitys saanut silleen, että se ray tracing, vaikka se ei ole hardwarella, niin se myös softwarella näyttää ihan okolta. Niin mutta se, niin se optimointi on ihan hirveä, että homma, oho, täällä lasketaan näitä laskuja liikaa, ja sitten sun pitää niin hinkata sitä joka paikkaa, ja se on niin kuin, ei helkkari. Joo, en ole varma, mutta onkohan se niin kuin, minun käsittääkseni kuitenkin niin kuin parantunut viime vuosista, että niin kuin, ilmeisesti ainakin Pleikkari 3 oli niin kuin suosittu tai kuuluisa oikeastaan siis siitä, että sillä oli tosi vaikea niin kuin kääntää tai joo, kehittää siis, pelejä. Siis että... Joo, Unityllä Xboxille tekeminen, sehän on oikeasti tosi suoraviivasta, mutta joo, mä vähän tässä sinisen turhaa, mutta joo, Pleikka kolmoselle optimoiti, se oli ihan hirveet kuulemaan. Oliko se syy, miksi Diablo 3 kesti tulla konsolille, kun sehän oli PCllä jonkun aikaa, ehti olla kyllä, ennen kuin se sitten siirtyi konsolille? Ja, mutta mun mielestä ne hiosta jotain pelimekaniikkaa tosi kauan ja... On muuten tosi hyvä peli Diablo 3 konsolilla mun mielestä. Parempi kuin PC:llä ehkä, niin kuin, jos pelaa friendin kanssa ja chillailee. Ja... Niin. Joo, kävin kerran kuusi vuonna 69, mutta sen jälkeen ei ollut niin kiire, että ei ole kerennyt. Eiks niin? Kiitos Christian taas. Sehän on 30 jo laittanut. Laita Patreoniin vielä se... Ajattelin, kohta se olisi se, mikä se oli se Master Level Patreon. Siellä on kuuntelemme, jaetaan siellä salaisia juttuja. Mä ainakin jaan siellä salaisia juttuja, että kyllä se tiedä, mikä homma nimi. Ja enää tässä oli laitettu, että netti on tullut, tämä puhelimen kehitys on omasta mielestäni täysin pelkästään markkinointi. Hyvin harva tarvii puhelimelta suorituskykyä. No mitä mieltä sä oot tästä 5G-jutusta? Et nyt puhutaan, että puhelimessa tarvitaan suorituskykyä, mutta tarvitaanko puhelimessa 5G-nettinopeuksia? Tässä on 5G-puhelimessa. Mitä sä teet? Ehkä vasta vuosi-kaksi sitten päivitin 3G-stä 4G itse. Että minulla oli 3G ihan tyytyväinen. Se oli jo tarpeeksi nopea minulle. Ja päivitin sitä 4G. Ja ei siinä enää hirveän suurta eroa näe. Että sitten 5G... Ei siinä niin kuin tule näkemään kuin niin suurta eroa sukupolvien välillä, kun niin kuin nykyinenkin on tarpeeksi nopea, niin kuin vaikka peruspuhelimen selailu, videoiden katsomisen, kaikkeen semmoiseen, että totta kai niin kuin latausnopeudet nousee ja viiveet laskee, joten se on hieno juttu ja näin, mutta se niin kuin ehkä peruskäyttäjälle se niin kuin etu alkaa pienenemään niin kuin sukupolvien välillä, ainakin minun mielestä näin.
Jollain meni tunteisiin toi, jos pelaa friendin kanssa, että sillä lailla. Ja tiedätkö, jollain kunnon diaplomestari on varmaan. No joo, toi Ville Virtanen. Hän on tai chillistimeli, ei mitään. Ja sitten, mutta toi, joo, en mä tiedä, miksi tuota 5G-markkinoilla koko ajan puhelimelle, kun ei, en mä itsekään näe. Jos mä nyt pystyn katsoa tällä 4G-llä ja 3G-lläkin niin kuin YouTube live, tätä meidän live-striimiä ihan ilman mitään. Katsotaan, saanko mulla 5G päällä. Siis joo, tämä on tämmöinen, että kun 3G oli 20 megaa, niin sekin riitti ihan hyvin niin kuin perus YouTube-videoiden kahtomiseen. Sitten 4G pystyy jotakin 100-200 megaa ja näin, mutta jos YouTube-video vaatii sen 230 megaa, niin se kaikki muu ylimääräinen on sinänsä niin kuin ylimääräistä. Että totta kai sitten, jos niin kuin puhelimella lataa jotakin pelejä tyyliin tai jotakin muita isoja tiedostoja, niin sehän on ihan mahtava sitten sen nopea netti. Että kyllä niin kuin kotona ehdottomasti pitää nopea netti olla. Siis 5G:hän on siitä huono, että esimerkiksi nyt tässä, vaikka tässä on meidän tähtiportti takana. Sulla on paras yhteys täällä. Niin ei ole 5G. Että se kuulemma, se ei pääse helposti asuntojen sisään. Että ollaan kuulemma tekemässä jotain erikoisikkunalaseja, että se niin kuin pääsisi. Joo. Että se on niin heikko jotenkin se läpäisy tai jotain tämmöistä. Joo, ja niitä siis 5G:llä on niin kuin, niitä taajuuksia on useampia ja niin kuin kaupungeissa aika lailla on just semmoista niin kuin tosi pientä se, tai siis korkeata gigahertsilukea tai megahertsilukea, me ihan varmaan missä mennään. Mutta kun nyt on 5G. Ne ei pysty just läpäisemään seiniä, mutta sitten on niitä niin kuin. Mieti, mikä se oikea käyttötarkoitus sitten on, jos on noin, ei mukaan meidän ikkunoiden läpi. Ja no kyllä siis se näköjään menikin. Toisella taajuudella oleva juttu, mikä sitten läpäisee kaikenlaiset just seinät sun muut paremmin, ja semmoista se rakennetaan jonnekin vähän maaseudumalle eikä keskustoihin, koska sitten sillä just semmoisella signaalilla, mikä tulee niin kuin lähelle seiniä, niin kuin ei pääse seinien läpi, niin sillä saadaan sitten ne korkeimmat nopeuslukemat. Okay. Et se on niin kuin se etu sitten. Okay, testaat sä nyt pistää 5G-speed-testi. Mä näin, että Christian, kiitos taas lahjoituksia. Tämä on ollut sinne Patreoniin, joudun vielä psykoosislimmin salaisuuksista. Älä pelkää, bro. No niin, pistetään. Katsotaan paljon, mihin 5G-telijalla pystyy. No niin, katsotaan. Pistetäänkö sille, että se näkyy tästä? Enää jengi ei näe sen. Huuhuh, 300. Mä tunnen tuon säteilyn, veli. Oi. 430 megaa sekunnissa. Se on ihan hyvin. 450. Nousee vielä. 456. Paljon uploadikin 50 megaa. 54. On kyllä kova. Tuli itse asiassa kommenteissa, tai tuossa chatissa oli joku just sanonut, että se on tosi hyvä 5G sitten semmoisissa paikoissa, missä ei ole kiinteitä kaistaa saatavilla. Että jos ei saa, niin silloinhan se on siis ihan loistava, koska pitähän nyt niin kuin talossa olla joku nopea netti, just tietokoneita tai kaikkea. Jos on 50 eri laitetta, jotka yhtä aikaa jotakin videota striimailee netistä, niin kyllähän se vaatii niin kuin kaistaa sitten. Ja semmoisissa paikoissa se 5G onkin sitten tosi hyvä. Pingi oli 17. Tosi hyvä pingi kyllä. Joo, mulla on giganen yhteys tässä. Sitten mä kysyin tuolta että mulla on niinku giga kautta 100 megaa, mutta sitten kun me uploadataan noita pelitiedostoja sun muut, niin mä toivoin, että giga kautta gigan olisi saanut, niin arvaa paljon maksaa. Jos giganen maksaa 50, niin paljon maksaa giga kautta giga? Veikkaisin, että mennään varmaan ainakin 150. Onko 700 euroa. Kuukaudessa? Joo. Mitä? Okei, se on niinku varmasti yritys. Joo, kyllä, että ne joutuu jonkun oman piuhan vetää sulle tonne, niin sen takia se muka maksaa niin 2000... paljon. Kelaan nyt, että sama downstreami olisi, mutta upstreami nousisi, niin toi on vaan joku tommoinen veivaus kyllä vähän niin kuin, että ei sitä varmaan moni kyllä tarvikaan, että 706 on kyllä ihan helvetti. Niin on, se on kyllä. Ei leveli. Se on jonkun vuokra, vuokra oikeasti, joku. Mä oon ihan hullu. No. Huhhuh. Joo, en mä tiedä enää. Yleisö voi kysyä vielä. Jos teillä on vielä jotain tietokoneen liittyviä kysymyksiä tai tietotekniikkaa tai pelivälinetekniikkaa, niin. Niin, tai haluatko sä promoa jotain, onko sulla jotain projekteja, mitä sä haluat, muuta kuin JNS-tekkiä, jota haluaisit mainostaa tässä? Kyllä oikeastaan vaan kanavaa mainostaa. Ei mulla oikeastaan, sinne tulee tasaiseen tahtiin videota kaikenlaista tietoteknisistä härpäkkeistä, mitä ikinä sattuu aina tulemaan videolla. Me laitetaan descriptioniin, laitetaan sun kanava ja sitten meidän Patreon-linkki kanssa siihen. Niin, nyt ei kannata kasata tietokoneen siihen. No niin, sieltä kuulukin omat äänet. Jep, sieltä tulee hyvä toi. Mä laitan vaan tuohon chattiin. Mä lähetän sulle tämän lähetyksen jälkeen mun pelin avaimen. On kiva kuulla sulta, että miltä se näyttää ja onko yhtään hauska. Niin olisi, ja vaikka pari, mä katsoin, jos mä saisin pari ylimääräistä, niin voit testaa jonkun kaverinkin kanssa sitten.
tai tyttöystävän. Tai. Sitä voi myös pelaa samalla koneella monella ohjaimella tai samalla näppäimistöllä monta ihmistä. No, pitää kokeilla ehdottomasti. Jees, onks tota, mitäs täältä? Ei mitään, tuossa vielä puhutaan 5G:stä, mutta tota... Joo, toi chatti tulee aina vähän myöhässä, että kun tää 4G:llä striimaa, niin se on minuutti varmaan ainakin se delay. Vähintään. 30 sekuntia ehkä. Okei. Okay. Ja about 30 sekuntia mä katsoin tuossa alussa jo, että tulee delayllä, mutta tota... Ainakin vastattiin joihinkin kysymyksiin, mitä jengillä oli henkilökohtaisia konekysymyksiä. Paljon tuli myös tietoa tuolta peli- ja tietokonepuolelta ja teknologiapuolelta. Ja tota, ja oli kiva tutustua. Niin, eikö sullakin oma Discordi? Joo, löytyy. Ja just oli jokseen kohta sanomassakin sitten siitä, että saapii laitella kyllä siis kuka tahansa viestiä, jos on just vaikka Instat ja Discordit sun muuten, kyllä me siellä vastailena. Mistä sä saan sun Discordin linkin vielä tuohon? Tuolta joo, mä pistän tuohon chattiin vaan sen. Eikö siellä ole semmoinen joku kasausauttamiskanava tai joku tämmöinenkin? Joo, siellä on porukka tosi aktiivisesti vastailee, jos on jotakin tarpeita eri budjetteihin tai kaikkeen semmoiseen. Että sinne vaan kyselemään ehdottomasti kannattaa. Tosta linkkiä. Boom, siinä se on. Tallessa. Kiitoksia paljon. Kiitoksia joo, paljon. Tää oli mielenkiintoista. Kiitos. Vähän update. Oli kiva käydä höpöttelemässä täällä vähän. Yes. No niin, ei mitään. Yes. Kiitoksia. Moro. Kiitos. Morjens. Boo. Joo, eikä tähän loppu mitään muut kuin muistakaa Patreon. Joo, mutta laittaa linkki tuohon videon tota, lähetyksen jälkeen, vaikka laitetaan se linkki vielä tuohon videoon, että muistaa. Mutta tota, joo, tosiaan, jos te haluatte salaista tietoa noilla ekoilla leveleillä, niin löytyy kyllä paljonkin. Mä oon aina miettinyt, mä haluan paljastaa kaikki salaisuuksia, mutta nyt on mahdollisuus laittaa johonkin, ketkä ansaitsee sen. Joo, ei mitään. Siellä on heti eka subscribe-ajan 7. Siellä voi olla, ei mua kiinnosta. Jos joku maksaa, niin sitten se saa tietoa, ei voi muuta. Jes, mutta yes. Eiköhän tämä ole tässä. Muistakaa yläpeukuttaa, muistakaa. Joo, laikki ja subi ja kaikkea. Muuta sellaista. Me ei pyydetä. Joo, no niin, varo.